Se on morjesta. Nyt olisi tämmöinen car detailing simulaattori ja mun täytyy sanoa, että mä en oikeastaan edes tiedä, mitä mikä tässä niinku on tää juttu. Itse asiassa mä nyt just tajusin, että mun täytyy mennä vielä päävalikkoon. En tiedä yhtään, miten tää esimerkiksi... Me skipataan nää. Okei, ihan hyvin näyttää toimivan, mutta me mennään nyt tonne päävalikkoon takaisin, koska mä huomasin tossa... Että täällä oli... Tää joku DLC-homma. Okei. Okay. Tää on vaan niinku eri tämmönen autotalli tavallaan. Mennään nyt sit tohon perushommaan, että saadaan se tutoriali tehty. Mä en tosissaan tiedä, mitä tässä tehdään. Mä oon sen verran nähnyt, että ainakin autoja pestää ja niinku puunataan, mutta kun toi on detailing simulaattori, niin luulisin, että siinä on jotain muutakin. Joo, FPS on se 100 luokkaa ja 4K-resoluutio kaikki maksimilla, niin se on ihan ok. Siis tässä on cleaning kit, eli bodywork. Miten se valitaan? Okei. Okei. Toivottavasti ei ole pelkkää tämmönen pesusimulaattori, koska pesusimulaattoria on tullut kyllä vedettyä. Tää oli muuten siitä hieno systeemi, että tää, kun nyt toi tulee tämmönen puna-oranssi toi väri tohon, että missä likaa on, niin sen pystyy tuolta asetuksista vaihtamaan. Hetkinen, mulla ei muuten vanne. Sen saa tosissaan asetuksista määritettyä, että minkä värinen se on. Ja mä en niinku muista, että olisi missään pelissä ton tapasta. Me tän nyt kokonaan vedetään tosta. Noin.
Tämä itse asiassa toimii silleen ihan nätisti, että tämä niinku riittää, kun mä tämän vaahdon tästä nyt sumuttelen pois. Nyt muuten tuntuu, että FPS tippuu aika rajusti. Joo, ei nyt niin paljon näköjään 70, että kyllä nyt vieläkin se on vaan niin iso ero, että se alkaa vissiin sitten tuntumaan. Toisin kuin siinä pesusimulaattorissa, niin tässä tämä tapahtuu about silleen, kun mä tekisin oikeassa elämässä. En mä niinku sillä tarkkuudella joudu jynssäämään mitä siinä. Okei. Window cleaning kitti. Okei. Nyt suunnilleen varmaan tietää noudattaneen aika samaa meininkiä. Okei, se täytyy kastella. Saankohan mä tästä suoraan sitä? Tällä ei ole vissiin mitään vaikutus tällä aineella. Ainakin musta tuntuu vähän siltä. On ainakin nyt riittävä simppelis tehty. Okei, se ottaa huonommin. Kyllä siinä on joku vaikutus. Tää tosi paljon isommalta alueelta tälleen. Noin. Sitten mennään sisusta kittiin täältä. Eli matot ja penkit, okei. Otetaan taas vaikka takakontista. Täältä ja noin. Tähän noudattaa niinku ihan samaa kaavaa jokaisessa työvaiheessa. Joten mä sen takia toivon, että
että tää sit tulee tästä vähän muuttumaan. Konehuoneessa ei oo mitään. Otetaan tuolta penkistä. Matot täältä sitten ensin kaikki. Noin. Sitten vielä penkit. Jotenkin uskaltais kyllä heittää tota näin penkkiin näin täyteen jotain vaahtoa, mutta hyvin se näyttää tällä märkäimurilla. Tai en mä tiedä, onko tää edes märkäimuri, mutta lähtevän joka tapauksessa. Nyt kokonaan se, kun aloitettiinkin noin. Mihin tätä roskapussia sitten tarvittiin? Onneksi tääkin on tehty tälle, että tätä ei mitään ihan överi tarkkaan tarvi. Aa, tätä pystyy tästä zoomaamaankin. Tätä näköjään niinku yhden sivun jopa jättää tekemättä. Eihän me semmoista. Ovi kiinni. Vipersit. Ja taas toi toinen uusiksi. No. Ajattelikin, että kyllä nyt varmaan täytyy kuivata. Tää ottaa onneksi niinku tälleen tosi ison alueen tästä kerralla. Millä toi katto otetaan?
vaan näköjään manuaalisesti. Siinä alkaisi olla aika... Tuolla kattoo vielä, kyllä meidän nyt täytyy me nyt ruveta tämmöseksi tätä jättämään, kamalan näköinen. Jos tuommoiset läikät jää tonne. Täällähän on koko lista ihan. No niin, nyt se ehkä kelpaisi. Mitäs sitten tehdään? Mihin tää... Tuolla. Ai, kun nyt mä menin skippaamaan sit se alkuhomma, mä tiedän mitä siinä puhuttiin. Tässä selkeästi joku tämmönen tarinanpoikainen. Jaha, nyt tulee meidän... Karakeen kanssa sitten. Okei, eli nyt me pitää perustaa niinku varmaan uusi karake. No. Mä menen tonne. Mitäs nyt hyväksyy sen? Täytyy mun hiirellä se klikata. Se mun rahatilanne on tuolla. Tässä ei toimi hiiri tässä näkymässä ollenkaan. Eikö toi? Tää on nyt ilmeisestikin vaan niinku pesuhommaa. Nyt ensin. Kun mä pääsen sinne kauppaan katsomaan, että... Että mitä siellä nyt muuta... muuta oli, koska siellä näytti olevan kaupassa vaikka kuinka paljon kaikkea. Mä en nyt vaan tajunnut sitä kattoo. Onko tää nyt sit semmonen, että tää ei niinku multa lopu, mä en joudu tätä vaahtoa esimerkiksi, mä voin tuhlata tätä kuin paljon vaan. Jotenkin tää painepesurilla pesu, niin tää tuntuu siltä, että tää peli ei toimi kunnolla, tää niinku, että se ruudun päivitys tippuu, ja se tippuukin, mutta se on silti todella korkea, mutta se... Tää ei tunnu sulavalta tässä kohtaa. Se voi olla, että se johtuu tosta, miten toi foami esimerkiksi irtoaa, kun se tippuu tolle pikkuhiljaa, niin...
Mähän jään vahtoon vielä, en mä... Pyyhitään sentään vielä. Menee mun mielestä melkein helpommin tälleen kuin se, että mä klikkailen tohon johonkin tiettyyn vaikka konepeltiin. Mun mielestä tää menee tästä niin kuin melkein paremmin. Ei mihin vielä jäi. Konepellissä on vielä vähän. Tuulilasi. Noin. Siitä kuvakulmasta. Okei, se tulee sinne. Siis tää on ihan kiva tavallaan tämmönen... Me lähdetään tuolta ylimmäisestä sit järjestyksessä. Pitäis tulla tähtiä kunnolla. No tuleehan sitä. Vitsit muuten tällainen on siisti. Eikö tätä nyt oikeasti pysty tältä sitten? Ei näköjään. Tosta pystyy sitten taas. Okei, nyt me päästään sinne kauppaan takaa. Mistä se mentiin täältä? Tänään muut on työt. Fotomappi. Okei, eli katsotaan. Täällä on... Ikkunarengas. Sitten on tuo kiillotus. Stein Removal. Pro-versiot. Valo, body. Päästäänkö me katsomaan edes tänne? Ei. Eli kyllä tää on niinku tämmönen pesu. Mä ajattelin, että tässä tehdään niinku jotain... jotain niinku oikeesti tuunauksia, mutta tää onkin ihan siisti, kyllä tälleenkin ei siinä mitään. In the car.
uudestaan sinne. Okei, mä pystyn omiakin autoja sitten. Lisää lamppua saa. Maalausta. Isompaa hyllyä. Okei, siitä saa jotain kompuraa ja kaikkea, mutta... Elikkä. Poliisin kitti käyttöön. No, mikä nykiminen nyt alkoi? Sitä ei niinku tavallaan tsekata läpi tää auto vai? Tänkäs tavallaan niinku katsotaan, että mihin sit täytyy tehdä jotain. Ikä hurjas kunnossa on. Ja toi oli toi. Ei. Nyt käskee tehdä. Okei, sit mennäänkö me sitten... Clean the car. Siis mun täytyy ensin hoitaa toi... Ihan normi pesu siihen vai? Joo, näköjään. Okei. Hoituu. Tämähän menee ihan kato rutiinilla täällä nyt. Noin. Tällä kertaa tällä, että vedetään yläosa. Tiedä sitten kumpi on parempi, se että vetää vaikka niinku sivun kerrallaan vai tämmönen, että pyörii ympäri, mutta... Mitäs nyt tähän näistä? En mä tiedä, kyllä tää varmaan on ihan jees, kyllä tääkin moodi tavallaan. Tässä on tehty hyvin, että se ei välttämättä tarvitse tota niinku niin sanottu erikoiskykyä siihen, että sä näet mistä kohtaa nyt täytyy esimerkiksi kuivata, kun siinä painepesusimulaattorissa sun täytyy koko ajan niin kuin käyttää sitä, kun esiin meinaa välillä erottaa sitä.
taas unohtuu. Mutta on jännä, että tota kattoa ei sit pysty tota, ollenkaan tällä moodilla käymään läpi. Eikä tuulilasiakaan. Itse asiassa nyt mulla ei ole koko sitä niin sanottua supermoodia käytös ollenkaan. Jostain syystä, missä täällä nyt mun penkki oli täällä. Oho, mä laitan ne takas sinne. Noin. Mennään takaisin tänne. Otetaan tää esille. Ei, täytyy nyt uudestaan se. Kyllä ne täällä niin kuin näkyy tässä moodissa. Tämä. Kiillotellaan sieltä. Se nyt oikein samalla tavalla kyllä sitä nääkkää sitten. Tässä on itse asiassa hyvä, että tässä on nyt niinku tää koko kyljen moodi. Oho, takapää on vähän uimassa kunnossa. Noin. Mennään varmaan tonne ja... Tää samasta... Se täältä samasta kulmasta. Ja se menee sinne. Täytyy tulla 5 tähteä. Tuleehan siitä. Saadaan me siitä nyt katsottua samalla tavalla. Taas mitä sieltä nyt niinku seuraavaksi olisi tulossa. Ah, nyt se toimii. Mikähän siinä mahtaa olla? Ei, nyt olisi wheelkitti. Käydään se nyt vielä katsomassa. Elikkä varmaan mennään storeen. Window kit.
Ridataan toi tohon. Noin. Pestään ensin siis renkaat. Vai hetkonen, oliks täällä nyt Vilkitissä sitten joku? Aa, se vedetään jollain ihan harjalla. Okei. Tää nyt varmaan sitten riippuu niinku siitä, että minkä kokoiset vanteette nämä aukot on, että millä harjalla niitä jynssätään. Mikä itse tää? Näihin nyt ottaa jotain. Ei, nyt se tuli. No sisäpinnat vielä. Okei. Tässä on tää vähän niinku erilaisia näitä. Onhan nää ihan älyttömän simppelejä. Mut tota. Täytyy muistaa, että nyt ollaan käytännössä tutoriaalissa vielä, että voisi sitä DLC:n tallennusta jossain välissä koittaa. Siinähän oli rahaa heti alkuun joku, oliko siinä 20 tonnia vai 200 tonnia. Niin siinä voi olla, että siinä tulee jotain vähän lisää sitten. Tästä tosta nyt noin renkaat. Noin. Jynssätään toi keskusta. Voinko mä pitää vaan tässä paikallaan, niin se tehdään älyttömän ison alue kerralla näköjään. Tääkin varmaan muuttuu sen mukaan, että tota noin, minkä näköinen vanne on. Katsotaan nyt, mä pidän tästä kiinni, niin täältä tulee niinku näin, koko vanne. Sitten mä pidän tohon keskellä, mä pidän pohjassa. Se tulee valmiiksi. Tuleeko tääkin, jos mä vaan pidän? Tulee varmaan vähän nopeammin vaan, jos ei. Kyllä tää menee vaan puolet. Se riittää, että mä pistän tonne puolelle. Noin, vedetään se viimeinen vielä. Siis tää on oikeesti niinku tämmöseks simulaattoriks, niin tää on oikeesti aika hyvin tehty. Nämähän on usein aika simppeliä, onhan tää nyt oikeassakin elämässä, ei tää oo tän kummallisempaa, mutta yleensä nää työsimulaattorit on aika kämäisesti tehty, niin tää täytyy sanoa, että on suht hyvin mun mielestä tehty. Noin. Sitten missä meidän ikkunakitti?
toi vähän näköjään muuttuu tohon, mihin tätä laittaa. Se väri ei vaan muutu. Se pitäisi mun mielestä olla vähän eri värinen ton. Tiinkö se tää puoli jo? Toi tarvittiin ottaa. Repair seats. Missä se on? Interior kitti. Ei mulla oo semmoista. Car seat kitti, okei. Okay. Okei. Okay. Ruvetaan olla hiekkapaperille vetämään. Tää on vähän... Tää on vähän erikoinen meininki. Miksi nyt käytä sitä? Mennään sinne uudestaan. Hiekkapaperilla jynssätään, tuntuu jotenkin oudolta. Maalaaks mä tän nyt jotenkin mustaks vai mitä mä... Mitä mä täällä nyt teen? Tätäkin täytyy pikkasen tässä koko ajan liikuttaa. Penkki vielä. Tämmöstä mä en oo ennen kyllä niinku oikeesti nähnyt, että nahkapenkki jollain hiomapaperilla hinkataan, mutta vois olla sit. Siitä mitä kuvaa nyt ottamaan. Sieltä tulee sitten vielä peilihommaa. Okei, eli täällä on tosissaan niin kun töissä pesu.
vahaus tai kiilotus, sitten on ikkuna, penkkien pesu, penkkien kunnostus, renkaat, etuvalot, roskien tyhjennys, peilit. Sitten tuolla on kokonaan varmaan uudelleenmaalaus. Tähän tuli, voisiko siinä olla jotain tarrahommaa? Ja olisiko tässä sitten ihan maalipinnan hiominen tai joku? Mutta mä luulen, että me tallennellaan tämä nyt tähän näin ja palataan tulevien videoiden parissa. Se on nyt morjesta.